Hei taas. Tänään puhutaan hampaista. Meidän euroamerikkalaisten mielestä hymy on kaunis, kun se paljastaa valkoisen ja tasaisen hammasrivistön. Rapakon tuolla puolen, Pepsodent hymyn täydellisyys on ehdoton osa kauneutta, menestystä ja sosiaalista asemaa. Hampaiden kauneudelle löytyy maailmalta myös toisenlaisia kriteerejä. Moderni japanilainen hammastrendi nimeltä Jaeva maksimoi naisten kulmahampaiden söpöyden tekemällä niistä pienet, töröttävät torahampaat. Sopivasti vinot hampaat osoittavat, että tyttö on helposti lähestyttävä. Jaeva-hymy luodaan liimaamalla omien kulmahampaiden päälle terävät kulmahammasimplantit. Joidenkin Borneon heimokansojen parissa pidetään varsin ihastuttavana sitä, että naisen hampaat teroitetaan piikiksi. Hampaisiin liittyvien uskomusten mukaan tämä pitää kehon ja sielun herkkää tasapainoa yllä. Vietnamilaisen Moi-kansan parissa taas oli tapana hioa etuhampaat ikeneen saakka. Ilman tätä oleellista aikuistumisriittiä oli turha haaveilla menestyksestä aviomarkkinoilla. Etuhampaattomuutta on suosittu myös eteläisessä Afrikassa, jossa etuhampaista vapaata hymyä pidetään kauniina ja niiden irtirepimistä kauneusrituaalina. Myös hampaiden väri on tärkeä asia. Amerikkalaiset hampaat hoihtavat kuin soihtu pimeydessä, ja hampaiden valkaisu yleistyy meilläkin kovaa vauhtia. Kaakkois-Aasiassa on alueita, joilla suuluiden värjäämisen tarve ymmärretään hyvin. Siellä hampaat tosin ovat liian valkoisia. Ranskan siirtomaaherruuden aikaan nykyisen Vietnamin alueella pidettiin valkoisia hampaita likaisina ja moraalittomina, eläinten hampaiden kaltaisina. Kunnon ihmisen aamuruteineihin kuuluikin hampaiden mustaaminen niiden päälle levitettävällä taunalla. Borneossa hampaat mustataan tänäkin päivänä kauneuden, terveyden ja sosiaalisen statuksen nimissä. Antropologi kehottaa noudattamastasi kauneusihanteesta riippumatta harjaamaan hampaat aamuin illoin.